Jees, eli Prima terassivalaisimet on esittelyssä 2017 vuoden huikea uutuus. Tässä on tämä kahteen suuntaan valaisema malli, joka ei ole meillä nyt päällä. Prima 2-malli ja Prima One, joka meillä on päällä. Eli tosi miellyttävä tämmönen lämpöisen valkoinen valo tulee tästä valasimesta. Ja tähän sopii loistavasti vaikka kylpytynnyrin reunoille taikka jopa porrasvaloksi ulkokäyttöön. Tässä valasimessa tulee aina mukana 5 metrin johto. Tämä on 12 voltin jännitteellä toimiva valasin, joten voidaan käyttää normaalia LED-muuntajaa. Kun joka valasimessa on 5 metrin johto, niin se on helppo johdattaa vaikka isommalle alueelle terassille. Suosittelen ehdottomasti tutustumaan tuotteeseen.